Nyt lähdettiin Mustansalameen vetämään uistinta. Ollaan siis Oulujokisuistossa. Tuossa näkyy pyörätiesilta. Tulee tuolta Hietasaaresta ja menee tonne Pikisaareen. Tuossa on Oulun työväen purusiseuran venesatama. Ja se Mustansalami, se lähtee tästä. Tässä on nyt ensimmäinen silta, jonka alta mennään. Tämä on pyörätiesilta. Olin tässä pari päivää sitten rannalta kalastamassa ja en ollut pari päivää sitten kuin eilen. Ja sain pari ihan hyvän kokoista ahventa, mutta ne tuli tuolta lähempää merta. Nyt olisi tarkoitus soutaa koko salmi läpi. Vesi on korkealla, yli 30 senttiä normaalin yläpuolella, niin tässä on tosi paljon vettä ja siinä mielessä aika hyvää soutaa. Tänään on sikäli hyvät olosuhteet tähän hommaan, että on melko tuulinen päivä ja se karkottaa kyllä tehokkaasti melojat ja suppailijat täältä. Kauniilla, heikkotuulisella säällä niitä on täällä tosi paljon. Ja silloin tänne ei kannata tulla kalastamaan. Joo, nyt lähestytään seuraavaa siltaa. Siinä on maantiesilta. Eli on tuo vihreä saareen menevä silta. Ja tuolla vähän edempänä toinen pienempi silta, josta ennen meni rautatie. Siitä on kiskot ollut rullalla jo pitkään. Onhan tämä semmonen tämä Mustansalami, että tämä on kapia ja tämä on mutkainen. Niin tässä olisi mukavampi mennä melomalla. Näkis koko ajan, mihin on menossa. Ei tarvitsis päätä pyöritellä. Tulis videostakin rauhallisempi. Tämä ei mikään pitkä tämä salmi oo. Semmonen vähän yli 1,5 kilometriä. Että tämän kyllä oikein mielellään soutaa tai melloo tai suppailee. Ja tää siis yhdistää Oulujoen ja Perämeren. Eli kun päästään tonne perille, niin sitten ollaan meren äärellä. Mulla oli vähän semmonen ajatus, että olisi voinut sinne ihan merellekin mennä, mutta en tiedä kyllä tällä tuulella viitinkö. Sitähän minä en sitten tiedä, että miten tuo vaikuttaa kalojen olemiseen, tuo veden korkeus. Eilen oli vesi matalammalla, niin silloin täällä ainakin oli kaloja. Nyt on kyllä muuten kiitettävän vähän roskaa tässä, että se on mereltä tullut tuota puhasta vettä tähän, niin se on hyvä asia. Pitää tulla kannootilla tähän joskus, se olisi aika paljon mukavampaa, niin kuin rauhallisempaa. Jaha, nyt siellä on muuten jotakin. On kala. On päivän ensimmäinen kala. Olisikohan tuo ahven? Ois, ei mikään iso, mutta jostain on aloitettava. Tuommoinen. Ihan passeli. Mä tämän ruokakalaksi otan.
Se on aina kiva se päivän ensimmäinen kala. Tietää, että hommassa on onnistumisen mahdollisuuksia. Nyt ollaan tosi kapiassa paikassa, mutta kun tätä vettä on näin paljon, niin jos mä en nyt ihan tumpelo ole, niin kyllä mun pitäisi tästä päästä. Katsotaanpa, taas siellä on jotakin, mutta veikkaan, että tuo on kyllä nyt kasvillisuutta. On joo. Kyllä, sitä se on. Joo. Eli ei se ihan hyvin mennyt. Tommonen salaattiannos. No nyt on kala. Tuossa muuten tiesin pistää kameran päälle, kun näin kun se kala ensin yritti yhden kerran iskeä tuohon uistimeen, meni ohi, sitten iski uudelleen. Tuo jo vähän vahvempi tapaus. Joo, oikein hyvä. Oikein hyvä. Kato ku hieno. Vähän vauhti päällä vielä. Hyvinhän tämä homma nyt menee. Kaksi kallaa jo tullut ja isommilta sähläyksiltä kuitenkin vältytty. Koska niitä pahimpiahan ei lopullisella videolla näytetä. Joo, tässä on kyllä niin hyvä tuulensuoja, että ei huomaakaan tota kovaa tuulta, mikä tuolla avonaisilla paikoilla käy. Mutta kyllä se kohta muuttuu, kun tullaan tuonne merenrantaan. Jaha, ensin otetaan kala ylös. Täällähän alkaa olla näitä nyt. Tämäkin taitaa olla ihan hyvän kokoinen. Joo, on, on. Erittäinkin asiallinen. Tässä alkaa olla jo sen verran lähellä tuo meri, että varsinkin näin korkean veden aikaan, niin sieltä saattaa semmoista hyvän kokoista paistiahventa tulla. No, täällä on mennyt vene kumolleen. Eilen tuo oli vielä ihan suorassa. Tässä tänään aamulla varhain merivesi kävi tosi ylhäällä. Hetkellisesti nousi 70 senttiä ja laskeutui sitten alas. Tuossa muuten joku ihme köysirata. Mikä lie senkin tarkoitus. Niin semmonen hetkellinen korkea vesi saattaa tietysti aiheuttaa kaiken näköisiä yllätyksiä myös venneille, jotka on ihan rannassa. Tuossakin on yksi paatti, joka on jo melkein niin syvällä, että se tarttuu, se uppoaa. Ja se tarttumispuhe, niin se liittyy siihen, mitä tuolla siiman päässä on. Siellä on päivän neljäs kala. Ja hyvän kokoinen taitaa olla tämäkin. No on, tämä on päivän suurin. Nyt aletaan päästä jo tällaisiin tämmöiseen merikalamittaan. Kato sinä. Eipä päästetä häntä karkuun. Tuossa on sitten viimeinen pyörätiesilta.
sen ali kun mennään, niin ollaan sitten jo aika lailla merellä. Huomaa tuulestakin. Tosiaan aikomus on, että jos nyt ei ihan mahdottomaksi tämä tuuli ja aallokko mene, niin käväsen tuossa sen verran, että voi sanoa, että on merellä käynyt. Paitsi että nyt on taas kala. Tällä menollahan minä en sinne kovin pian pääse. Tämäkin on iso. On, huh, hei jo. Onko vielä isompi kuin äsken? Paikka. Joo, tosiaankin tulee tämmöstä ihan merikokoluokan ahventa nyt. Ihan järkiään. Menen vielä vähän täältä niinku reunasta, missä voisi kuvitella, että olisi vähän tuulen suojaa. Joo, ei tuonne merelle ole kyllä asiaa. Ei missään nimessä. Ei. Tässä käännytään. Joo, lähin takaisin päin tuolta. Ei siellä tosiaan niinku tämmöisellä paatilla ole mitään asiaa tuonne merelle. Näin kyllä, kun yksi isohko kala hyppäsi tuossa kääntymispaikan lähellä ja puolen sekunnin ajan mietin, että pitäisikö se yrittää sieltä käydä pois nostamassa, mutta järki voitti. Nyt laitoin tuommoisen oranssiviheriään mormyskan tonne siiman päähän ja lähden tästä tuulen mukana kellumaan ja kokeilemaan, että saisikohan sitä tällä tavalla jotakin. Haha, pikkukala. Sinua minä en kyllä ota. Noin pieni. Hops. Joo, nyt minä menen tuohon rantaan ja pidän evästauon. Tällä onkin hommalla ei tullut kuin yksi pikkukala. Tuossa on hyvä paikka olla hetki tauolla. Tässä minä eilen kalastin. Sain yhden ahvenen. Näin, nyt ollaan rannassa. Oi, leipätauko on pietty ja käyn täällä vielä kertaalleen pyörähtämässä ja sitten lähden takaisin päin. Edelleenkään ei tee mieli lähteä tuonne kauemmas. Vaan miksipä pitäiskään. Ei ole pakko, jos ei halua.
lähden täältä tuuliselta salmen suulta nyt pikkuhiljaa tuonne Oulujokea kohti. Tässä oli matkan varrella kuitenkin semmosia kivoja, aika tuulettomia suvannon tapaisia paikkoja, jossa oli sitä kallaa tullessa ja jossa voisi olla aika mukava kalastaa vielä, vaikka vähän enemmänkin. Tässä on nyt tämmönen pikkunen suvantomainen paikka. Ennen kuin väylä kapenee taas tuonne siltaa kohti, niin tässä täytyy kokeilla, että olisiko sitä kallaa tässä. Kasvillisuutta tässä ainakin on ihan riittävästi. Perhana, en onnistunut kiertämään. Tämmöstä tämä on. Onko mien näköisiä nämä rantatörmät täällä? Tuossa on nyt melkoinen rivi puita, jotka kohta kaatuu tähän salameen. Korkeita kuusia. Tuollakin yksi, joka on lähtenyt jo taipumaan aika voimakkaasti. Ei ole halunnut kaatua. Mutta mä kyllä veikkaan, että ennen pitkää nuo tuosta sortuu alas. Sitten tästä ei soueta läpi. Nytkin saa aika tarkkaan kattua, ettei vapa osu noihin matalalla roikkuviin oksiin. Tää on hyvä, kun mä lähdin nyt tänne yksin soutamaan, niin saan omakohtaista kokemusta siitä, että kuinka hankala tämä on. Selkämeno suuntaan soutavalle. Tämä ahas ja mutkitteleva osuus. Sitten kun lähtee vaikka rouvan kanssa tänne soutelemaan, niin osaan pitää turpani kiinni, jos rouva soutaa päin kuusikkoa. Minä yleensäkin, kun me ollaan yhdessä venneilemässä, niin yrittänyt olla aika hiljaa. Varsinkin kun katiskaa ollaan laittamassa tai nostamassa, niin se on parempi, että varovasti vaan sanoo, että jos on pikkasen tonne vasemmalle ja oikeastaan sekin on vielä parempi, että ei sano vasemmalle tai oikealle, koska venneen perässä istuvalle ne suunnat on erit kuin soutajalle. Se on parempi käjellä näyttää. Joo, niin tosiaan ei kannata hirviästi neuvoa semmosessa hommassa, josta tietää, että se on hankalaa. Paljon mukavampaa ja ei tuu airosta päähän. Nyt saattoi joku kala kävästä vähän kiinni tai sitten siellä oli kasvillisuutta, kun pikkasen heilahti tuo vavan kärki. Ei sinne kyllä mitään mun mielestä tarttunut. On helppo tarkistaa, kun mä pysähyn tähän ja katon, että joo, tyhjä vaappu nousee pintaan. Jatkama matkaa. Menee kyllä niin läheltä noita lepän oksia, että huh. Jaha, ei, se oli taas pohjakosketus tai joku semmonen. Tässäkin on näitä kaatuneita puita. Ja sorsia. Terve. Miten mennee?
keskeltä aika syvä tämä salmi, mutta madaltuu reunoille hyvin nopeasti. Sitten on tuommoisia oksia ja muuta, mihin aina airo osuu. Tässä on nyt sitten nämä sillat taas. Eli aletaan olla kohta loppusuoralla. Tässä paluumatkalla ei ole ollut minkäänlaisia kiinnostavia tapahtumia. Kasvillisuutta on kyllä saanut kiinni monta kertaa, mutta yhtään kallaa en. Kyllä tästä siltojen luota kallaa voi saada, mutta ei se niin isoa ole kuin tuolla merellä tai meren lähellä. Viimeinen sillan alitus. Nämä jo suunnilleen muistaakin, että missä kohtaa täällä näitä esteitä on. Tässä on muuten tämä salmen tämä pää ihan hyvä soutaa, mutta täällä on tosiaan tämmösiä risuja vähän niin kuin joka paikassa ja vuoron perään kummallakin puolella. Joo, tämä alkaisi olla nyt taputeltu tämä salmi. Pikku pyörähys tuossa vielä. Tuossa missä tämä avartuu tämä vesi. Siitä voi hyvällä tuurilla jonkun ahvenen saada ylös. Täällä on sitten taas tätä vilkkaampaa liikennettä noilla pyörätiesilloilla ja kaikenlaista mölisijää siellä kulkee. Kävästään täällä mutka, täällä näin. Tämäkin on ihan mielenkiintoinen paikka tässä näin. Tästä voi saada ahventa ja särkeä ja haukea ja salakkaa ja lahnaa. Ainakin niitä. Ja sitten voi käydä niin, ettei saa mitään. Joo, tästä pikku pyörähys nyt käännytään jo tuonne päin, eli niinku takaisin. Koska tuossa tulee aika pian taas kasvillisuutta niin paljon, että siihen ei kannata uistinta viiä. Ha, nyt on kala. Kannatti käydä. Ei ole iso, mutta on kala kuitenkin. No niin pieni oli, että
Hoho. Ei olisi kannattanutkaan ottaa. Joo, tämmöistä oli ahvenen vetouistelu mustassa salamessa ja kyllä tähän voi erittäin tyytyväinen olla. Kallaa tuli ja ne oli isoja. Pitkälti johtunee siitä, että merivesi on nyt niin korkealla ja sehän vaikuttaa tässäkin heti. Silloin ne kalat tuolta mereltä herkästi tulee tähän salameen ja se on tietenkin sitten kalastajankin etu. Mutta joo, nyt mä nostan uistimen ylös ja lopettelen hommat tältä päivältä ja katsotaan sitten ensi kerralla taas jotain muuta.